Varsinaissuomalaisten vihreiden vaaliehdokkaiden esittelyt jatkuvat. Meillä on täällä Elina Rantanen tällä kertaa. Minä olen Kimmo Vilska ja kanssani studiossa myös on vihreiden puheenjohtaja Ville Niinistö. Tervetuloa. Kiitoksia. Moi. Joo, Elina Rantanen, sinä olet ollut Turun kunnallispolitiikassa aika tiukasti mukana. Joo. Ja nyt pyrit eduskuntaan. Onko tämä ensimmäinen kerta, kun sä olet eduskuntavaaliehdokas? Ei, tämä on kolmas kerta. Kolmas kerta, joo. Toden sanoo. Toden sanoo, joo. Kyllä. No, miksi luulisit, että nyt sen voisi toden sanoa? No tietysti niin kun on 10 vuotta ollut jo politiikassa, just tässä Turun kunnallispolitiikassa mukana, niin on ehtinyt tekemään kaikenlaista ja toivottavasti se on niin kuin välittynyt myös äänestäjille. Uskoisin näin, että mahdollisuudet kasvaa vaalilta, kun on tehnyt vihreitä tekoja. No millaisia teemoja sulla on ollut? Mä olen lukenut, että sosiaaliturva esimerkiksi olisi tärkeä aihe sulla. Joo, kyllä. Ja nimenomaan niin kuin semmoinen heikompiosaisten huomiointi tässä meidän sekä verotuksessa että sitten sosiaaliturvassa, että tavallaan niin kuin olisi työmarkkinat, jotka niin kuin palvelisi erilaisia ihmisiä ja sitten sosiaaliturvaksi perustulo, joka sitten auttaisi niitä, kenellä on pienet tulot ja silpputöissä ja pätkätöissä käyviä. No perustulo, tai kun sitä on joskus kutsuttu kansalaispalkaksi, niin monet näkee sen niin kuin lähinnä tällaisena ylimääräisenä menoeränä, joka lähinnä passivoittaa ihmisiä. No nythän vihreät just laski, että se on ihan kustannusneutraali, eikö näin ole? Joo, me tehtiin uusi malli siitä taas. Edellistä olin joskus aikanaan tekemässä ja nyt se on taas laskettu, että se olisi mahdollista tehdä ihan 560 € kaikille ja verotuksella se käytännössä pois muilta. Ja se nimenomaan on sen idea, että se ei passivoi, vaan meidän nykyjärjestelmähän on aika passivoiva. Eli työtä ei kannata ottaa vastaan, jos elää työttömyyskorvauksen varassa. Et perustulo mahdollistaisi sen, että voisi tehdä freelance-töitä, voisi tehdä sieltä sun täältä silloin, kun on keikkaa tarjolla. Esimerkiksi tämmöinen niin kuin palkansaajan asema kuitenkin niin kuin on hyvin rajallisen määrälle ihmiselle mahdollinen, että sitten itsensä työllistäminen ja se, että tekee keikkatöitä esimerkiksi lapsen kotihoitamisen ohella tai opintojen ohella tai sitten ihan niin kuin yhdistelee erilaisia töitä, niin se on yhä yleisempi tapa tehdä töitä ja perustulo sopisi siihen ihan hirveän hyvin. Mutta miten helppo tätä ajatusta on myydä tavalliselle veronmaksajalle, josta hyvin harva luulee maksavansa liian vähän veroja? Se on helpompaa myydä veronmaksajille kuin demareille. Niin, siis nythän niin tehtiin tuore selvitys, jonka mukaan eikö se ollut 4/5 suomalaisesta, jotka kannatti perustulon kaltaista mallia. 70% taisi olla, joo. Joo, että suomalaiset on aika niin kuin hyvin ostanut tämän ajatuksen, että se tosiaan niin kuin on ehkä se demarileiri, joka sitä ei ole vielä ostanut. No onko tämä ajatus nyt vihreiden omaisuutta jollakin tavalla, vai millaista kannatusta sillä on sitten muuten poliittisessa kentässä? Ei se kyllä ole vihreiden omaisuutta enää ainakaan. Musta tuntuu, että näissä vaaleissa ensimmäistä kertaa on sellainen olo, että siitä ihan oikeasti voitaisiin päästä ensi vaalikaudelle eteenpäin, riippuen tietenkin vaalituloksesta, mutta vasemmistoliitto ja keskusta on ainakin voimakkaasti pitänyt ajatusta esillä. Ainakin tehtäisiin perustulokokeilu. Niin. Eikö se ole just, kun sä puhut näistä nuorista akateemisista ja eri koulutustaustan niin kuin valmistuneista, joilla on projekteja ja pätkätöitä ja epävarma työllisyystilanne, niin eikö just tänä aikana tämä helpottaisi myös sitä, että voi saada niistä eri puroista työtä? Nimenomaan, joo. Siis todellakin se koskee siis sekä akateemisia, mutta se koskee myös ammattiin kouluttautuneita, joille ei välttämättä ole niin kuin, jos tekee vaikka parturikampanjan työtä, niin se niin kuin ikään kuin turvaisi sen pienyrittäjän aseman ja niin kuin hyvin monenlaisista koulutustaustasta. Yrittäjyys voisi lisääntyä. Kyllä, ja sitten koskee toki myös akateemisia ammatteja. Et itse on tämmöinen akateeminen pätkätyöläinen ollut koko työurani ajan, niin tämä on hyvin niin kuin tuttu tematiikka myös henkilökohtaisesti. No, yksi teemoistasi on, että pitäisi saada varhaista tukea sitä tarvitseville lapsille. Millaisia lapsia nämä ovat lähinnä? No siis ihan minkä tahansa lapsia, mutta erityisesti mä oon niin kuin huolissani siitä, että syntyy tämmöinen, tai on jo osittain syntynyt, mutta että syntyy vielä voimakkaampi lasten luokkayhteiskunta, että jossa toiset lapset niin kuin menestyy yhä niin kuin tai suurempi osa suomalaisista lapsistahan voi hyvin
ja pystyy harrastamaan ja käymään koulua ja kouluttautumaan pitkälle ja osallistumaan yhteiskuntaan ja hirveän niin kuin aktiivisesti mukana yhteiskunnassa, mutta sitten on se porukka, joka niin kuin perheen varallisuudesta tai muusta tämmöisestä tekijästä johtuen niin ei pysy mukana kelkassa ja tavallaan erityishuomiota pitäisi niin kuin siihen porukkaan kiinnittää. Eikö meillä ole vähän vaarassa se taas, että koulutus alkaa periytyä enemmän ja sitten se niin kuin jokaisen lapsen mahdollisuus niin kuin tehdä just sitä, mistä on itse innostunut, niin jos se heikkenee, niin mä oon menossa ihan väärään suuntaan. Totta, ja siitähän puhutaan paljon, että harrastaminen on, niin kuin, että on niin kallista harrastaa, että osa lapsista putoo kelkasta niin kuin sen mukaan, kun ei voi käydä enää futistreeneissä tai palettitunnilla tai mitä kohtaan kokeekaan sitten intohimoa. No, tähänkin satsaaminen on myös taloudellinen satsaus. Onko tässä muita kuin menoeriä, jota olet ehdottamassa? No on toki, mutta se on tietysti tämän talouspolitiikan vaikeus, että kun katsotaan vaan seuraavaa vuotta tai nelivuotiskautta, että tietysti se kun satsataan lapsiin ja ennaltaehkäistään ongelmia, niin se on tietysti taloudellisesti aina kannattavaa, mutta kun se näkyy ehkä vasta 10 vuoden päästä tai mahdollisesti 20 vuoden päästä, niin sen osoittaminen ikään kuin on paljon vaikeampaa kuin se, että sanotaan vaan, että nyt pitää lisätä. Olet puhunut myös, että Suomessa tarvitaan energiavallankumous. Mikä on sinun visio tästä asiasta? No mä luulen, että mun visio on ihan samanlainen kuin vihreiden visio yleensäkin, että se on asia, joka yhdistää siis vihreitä niin kuin riippumatta siitä, mitä mieltä ollaan mistä tahansa muusta asiasta. Että se, että satsataan niin kuin tämmöisiin väliaikaisiin ratkaisuihin niin kuin ydinvoimaan, jotka ei tule niin kuin kestämään lopullisesti, niin se on niin kuin hirveän lyhytnäköistä, vaan mun mielestä pitäisi mennä suoraan niihin ratkaisuihin, mitkä kestää kauemmin ja on niin kuin kestäviä ympäristön kannalta. Ja tuo työtä. Ja tuo työtä. Joo. No, nyt ehkä on aika kiittää Elina Rantasta tästä keskustelusta. Lisää ehdokkaita muissa jaksoissa.